No niin, mukavaa illan. Mukavaa perjantain illan iltaa tässä oikein, mukavaa perjantaista iltaa. Tässä on nyt imuroitu. Tää on vähän tämmönen sekaisempi täällä. Nyt on pesty lattiat ja siistitty. Saatu pestyä lattiat ja tämmöstä. Ja täytyis toi matto tuoda takaisin tähän lattialle, toi keittiön lattialle matto täytyis tuoda. Tossa jo syötiin vähän salattia, tehty salattia. Joo, tommoista pientä syöntiä. Sitten mä ostin Lidlistä tällaiset 5/5, 4 kappaletta tällaisia. Voi grillatessa laittaa kasviksia ja tällaista. Ai, 4 kappaletta. Voi ottaa mökille mukaan ja voi ottaa joka paikkaan tällaiset tikut, missä voi grillata. Joo. Sitten mä hankin tällaisen elokuvankin sitten. Uusi elokuvaa. Voi olla hyvä elokuva, täytyy alkaa illalla katsoa tällaista elokuvaa. Siinä on illan elokuva sitten. Joo. Kohta mä juon kahvia. Kohta laitetaan kahvia naamariin. Kahvia naamariin sitten täältä otetaan tämmönen herkku, mitä maistellaan tästä nytte. Tää on vielä lämmintä tää herkku. Ennen kuin tää kylmiää tää herkku, niin otetaan tästä sitten maistelmaan. Ai. Maistus varmaan sullekin. Mustaa makkaraa. Aha. Täytyy sitten ottaa toi, mulla jäi toi vesi. Tiski, ei kun tuon pesuvesi jäi tohon äsken. Tai jäi pesuvesi ennen kuin mä lähdin kauppaan, niin se jäi tohon. Toi pesuvesi jäi tohon. Tuohon astiaan se pitää huutoa pois, pesuvesi pitää pistää pois. Ja pelatkaa hetki. Näin, nyt on siivottu, ettei lattiaan tule likasi. Lattia ei ole likainen, niin pitää katsoa, ettei vaan tule törttää tässä kun ruokaa tässä. Niin kun, tässä kun syödään, niin törttää kuitenkin ton likaseksi ton lattian tässä sitten. No. Maistus varmaan sullekin. Mä otin 200 grammaa mustaa jöötiä. Maistus varmaan sullekin. Meikäläinen sapuskoilee tässä ja tästä lähdetään. Eteenpäin. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivän jatkoa. Meikäläinen sapuskoilee tästä. Sapuskaa mustaa makkaraa. Laittelen tavarat paikalleen ja eiköhän sillä lähdetä sitten eteenpäin. Tästä mustaa makkaraa naamariin. Eiköhän sillä pärjäällä. En tiedä, onko, ei ole ihan pyöräytten ruokaa, mutta sillä mennään eteenpäin. Pitkästä aikaa tätä mustaa. Puolukkahilloa saisi olla, mutta kun sitä ei ole. Puolukkahilloa pitäisi olla. Ei millään ketsupin kanssa. Ei sovi ollenkaan. No kukko taas toimii. Kukkosoosia pintaan, niin eiköhän se tuo asiansa. Sitten kun ei ole puolukkahilloa, niin kukkosoosi sitten. No. Tämmönen tapaus. Taas jaksaa eteenpäin. No. Nyt on siivottu. Ihan mukava, kun on siivottu. Pitää vähän lattioita putsaa vielä, kun törittäisiin ruokaa lattialle. Saatana, kun se ruokailu on sotkemista. Se sotkee niin saatavasti tää ruokailu. Pikkusen, kun vähän pörähtää ruokaa, niin lattiaa ruokaa täynnä, niin pitää siivosti syödä. Mutta ei tässä nyt sen. Kummempaa.
yritän tosi kevyesti tai siivosti syödä, mutta silti lattia on ihan kohta mustaa makkaraa lattia täynnä, kun se vaan törttää lattialle niin perkeleesti. Painovoima. Painovoimapaska tekee sen, että no, jos ei olisi painovoimaa, niin sitten ei olisi lattialla mitään hätää, mutta ei sitä sen enempää. Niin mä alan kohta tiskaamaan vielä loput astiat. Tiskaan noin, mitä on syöty justiin, niin tiskaan meidän astiat kohta pois. Ja tämmönen tapaus. Nyt on siistitty taas pitkästä aikaa. On hienoa, kun on siivottu. 5/5 ja aurinko paistaa mahtavasti. Ei tässä sen kummempaa. Mä sapuskoin, laitan teille tämän videon tuossa kohta tulemaan. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Maistus varmaan sullekin.